Pälkäneltä tällainen todella hieno paikka. Täällä menee helvetin hyviä näitä pyöräreittejäkin. Pitää tulla joku päivä katsoa pyörällä nämä hiekkatiet. No mettikkoon ei saa mennä, kun se oli jonkun Sydänhämeen moottorikerhon käytössä olevia jotain reittejä. Mutta tosiaan tällä tiellä, missä nyt on, niin tässä luki kulkeminen omalla vastuulla. Mitä siellä lopussa, alussa luki, siellä luki, ei kunnossapito, kulkeminen omalla vastuulla. Tästä on helvetin hienot näkymät. Tässä on penkki, mitä voi katsella tuonne maisemiin. Helvetin hienoa paikkaa. Tosiaan Pälkäneellä ollaan nyt. Mikähän tämän paikan nimi on, saatan? Näkeeköhän tuosta navista ollenkaan? Ei siinä oo. Näkeeköhän tuosta tuon korkeuden, missä sitä ollaan? Merenpinnassa 151 metriä ollaan. No, 151 metriä, tuossa näkyy se maastokartta. Täällä näkyy, ja on kallioakin aika paljon täällä. Siellä on havumettää tuolla noin, tuossa näkyy korkeudet. Tuo varmaan toi, onko siellä joku masto? Pitää käydä katsoa, mitä sieltä löytyy. Tosiaan ihan hieno paikka, missä ollaan.